edelleen Uuden Suomen blogeista. Se suomalainen kirjoittajamies kirjoittaa haasteen Jumalalle. Se ei nyt käy ilmi, mikä Jumala on kyseessä. Se on pienellä jillä, niin tämä nyt jää vähän epäselväksi, mutta katsotaan, mitä haaste pitää sisällään. Kirkko sanoo, papit sanoo, uskovat sanoo, että Jumala on kaikki voipa. He sanovat tietävänsä, mitä tämä Jumala tekee ja on tehnyt, ja että hän tekee asioita tässä todellisuudessa ja välittää. Miehet kaljentuvat, miksi Jumala olisi luonut tällaisen ominaisuuden ja aiheuttaen harmitusta, vaikuttaa lähinnä vittuilulta. Kuulun itse tähän hiusten menettämisryhmään, kuten kuvasta näkyy. Oli aikaisemmin tuheat ja vahvat hiukset. Haluaisin ne takaisin. Tässä haasteeni. Eli olisiko maailma täydellinen, jos kirjoittajan hiukset eivät kaljuuntuisi pois? Olisiko hän sitten tyytyväinen? Entä ne joka päivä 10 000 kuolevat lapset? Olisiko tämäkin ongelma poistunut? Mä oon tällaista koulupoika-argumentointia, joka olettaa sen, että Jumalalle, tälle mystiselle pienellä jillä alkavalle Jumalalle, jota kirjoittaja ei ollenkaan määrittele. Tämähän ei ole esimerkiksi kristinuskon Jumala, johon hän nyt sotkee. Tai edes kirkon Jumala tai pappien Jumala. Ainakaan kaikkien pappien. Niin hän ei tässä yhtään käsitä, että ehkä Jumala on luonut aikaan saanut kaljuuntumisen siksi, että tämä kirjoittaja oppisi hieman nöyryyttä. Tässä yksi vasta-argumentti, jota hän ei ilmeisesti käy tässä ollenkaan läpi. Mennään eteenpäin. Tässä haasteeni. Jumala, anna minulle hiukseni takaisin seuraavan 2 viikon aikana. Ja kaikki voipa voisi tehdä sen aivan helposti. Tuo on se haaste. Mielestäni kaiken lisäksi melko vaatimaton. Tämä ei ole hassuttelua, tämä on täysin vilpitön haaste. Jos näin kävisi, siis jos tämä hänen vaatimuksensa, tämähän on käytännössä vaatimuksen muotoon puettu haaste, että näin tapahtuisi, aion marssia seurakuntaan, josta erosin ja liittyä takaisin. Aion myös siitä lähtien jokaisena sunnuntaina käydä sen seurakunnan kirkossa kiittämässä tästä. Haaste heidät jäädään odottelemaan, että palataan asiaan. Joo. Eli tämä kirjoittaja olettaa, leikkii itse tällaista kaikkivaltaista jumalolentoa kuvitellen, siis muka omaavansa tiedon siitä, että kaikki voipaisen Jumalan pitäisi tämä juuri hänen kaljuntumisensa estää, koska hän kärsii siitä. Edelleen hän ei anna mitään perusteluja, mitään syitä, miksi kaljuntuminen olisi edes paha asia. Se, että hän kärsii siitä, ei toki vielä tarkoita, että se on paha asia. Kaljuntumisesta on myös hyötyä. Ei tarvitse esimerkiksi käydä parturissa niin usein jne. Tämä on täysin lapsellinen kirjoitus. Mutta tämä on siitä hyvä, että tämä on tyypillinen etenkin suomalaiselle keskustelulle näistä asioista, suomalaiselle ateismille. Täysin luokaton. Tällä miehellä on ikää varmasti lähemmäs 40 vuotta. Hiljaiseksi vetää.